Arvoisat ritarit, tänään meitä odottaa todella raskas sota kollisioneita vastaan. Sodassa jotkut teistä haavoittua tai jopa kuolla. Mutta mitä ette olisi varmoja tekemään klaaninne pohjoiset jumalat eteen? Muistakaa tarkistaa, että teillä on täysvarustus mukana ja ettei teiltä puutu mitään tärkeitä tavaroita, koska ne voivat jopa pelastaa henkenne. Sitten kun tämä karmiva sota on alkanut, olkaa kaikkeen aikaa varullanne ja valmiina vaihtamaan taisteluvarustustanne ja rukoilemaan. Jumala voi kuulla rukouksenne ja tylsyttää vihollisenne sapelit. Kun tässä sodassa ei saa käyttää lumottuja sormuksia, säästäkää voimianne ja olkaa uuvuttamatta itseänne niin paljon, että jaksatte juosta vihollisiamme karkuun tarvittaessa. Parasta onnea, soturit! Kyllä me tämän viemme!